Mä oon kuullut, mikä fiilis sul tulee tästä niin kuin siitä tähän päivään katsottuna, niin Hassanin meiningistä. Mä oon kyllä pakko sanoa, että en mä ole mitenkään yllättynyt. Eiks niin? Siis niin kuin, ei mut oikeesti. Siis meillä oli siis semmonen yleinen niin kuin, tiedätkö, läppä tuolla, että se hapes, että Hassanista tulee Suomen eka musta presidentti. Ei se, kovin väärässä ollut. Ei, mutta siis tiedät, se on 26, kyllä se ehtii vielä. Eiks niin? Ja se ei saanut, ei, kuulitteko te? Here to hear first. Niin, haluan tässä sen siitä syystä myös kiittää sua tosi paljon, että sä oot muuttanut mun elämää ja niin kuin Aleksi myös. Niin kuin, en tiedä, missä olisi nyt ilman teidän räppityöpaja. Tässä. Ilman mua. Kaikki on kyllä aika samaa sanonut äijästä, että niin kuin, joku bossi siitä olisi kuitenkin tullut, että no, tässä sitä nyt ollaan. Joo, siis tämä maailma niinku tarvii kipeästi niinku hyviä bosseja. Siis niinku, että on niinku niin pimeät jengiä facts, niinku vallassa, että huhu. Jesus.